Pellurei ja hevosratas. Siis yksi juttu, mitä mä en tajua, on se, kun ihmiset valittaa aina jostain niin kuin tietystä somesivusta, vaikka että Twitter on perseestä tai että Instagram on kauhea, kun siellä kaikki on niin pinnallisia ja Facebook on ärsyttävä, kun siellä on vaan jotain keski-ikäisiä mammoja, jotka kertoo turhia yksityiskohtia niiden elämästä ja sienen metsästyksestä, ei sieniä metsästetä. Kuitenkin, tietenkin kun ihmiset valittaa tollaisista asioista, siis mä aina mietin, että eikö nämä ihmiset koskaan ota huomioon sitä, että suurin osa somesivuista, tai ainakin niistä, mitä ihmiset keskimäärin käyttää, mitkä on suosittuja, sä voit tehdä niistä just sellaisia, mitä sä haluut. Silleen, että ei sun ole pakko seuraa Instagramissa jotain niin kuin piukeita tissipimuja, ellei sä haluu. Se, mitä Instagram suosittelee sulle, niin yleensä sekin perustuu siihen, ketä sä seuraat ja mistä kuvista sä tykkäät ja näin. Että jos sulle tulee huono itsetunto Instagramista, niin älä ehkä seuraa jotain niin kuin fitness daily, jotain tällaisia paska-accountteja. Tai esimerkiksi semmosia tilejä, mitä mä itse seuraan, niin on jotain, mistä tulee jotain koirien tai lintujen kuvia, tai sit jotain, jotka piirtää. Yksi tili on semmonen, mikä postaa tämmösiä keskiaikaisia niin kuin lääketieteellisiä metodeja ja kuvia ja faktoja. Instagramista löytyy kaikkea. Ei sinun ole pakko seurata tissejä, vatsalihaksia tai mitään tämmösiä kiiltokuvaelämä. Tilei. No ymmärrän kyllä, että usein velvoitteet velvoittavat seuraamaan jotain tuttuja ja näin, mutta sen ulkopuolelle. Sitten vaikka joku Tumblr. Et sun mielestä Tumblr on ärsyttävä, koska se on täynnä jotain social justice warrior ihmisiä. Mutta siis ei hätää, Tumblrissa löytyy myös natseja, rasisteja ja siis mitä ikinä sä halutkaan. Ja esimerkiksi puhuin mun kämpiksen kanssa Tumblrista. Hän oli sitä mieltä, että hänelle tulee aina hirveät niin kun, ulkonäköpaineet, kun hän avaa Tumblrin, koska hän seuraa vain tällaisia niin kun fitness-ihmisiä ja tällaisia kuumia ihmisiä ja vastaavia. Mulla se on päinvastoin. Siis Tumblr on mulle semmonen, mitä mä avaan silloin, kun mä oon sillain niin kun benkkulaatikko sylissä ja tiedätkö, suklaa valuu suupielissä, mä oon luovuttanut elämän kanssa ja näin poispäin. Mulle Tumblr on se sivu, minkä mä avaan, koska mulle ei tuu koskaan sieltä tämmöstä huonoa omaa tuntoa tai ulkonäköpainetta, koska mä seuraan vaan paskaa, siis pelkkii memei. Ei niistä tuu koskaan paha mieli. Kun mä oon just semmonen ihminen, että mä on tosi sillain pikkutarkka sen kanssa, että miten somea käytetään. Että niinku mä ns. Tuomitsen sellaiset tietyt vääränlaiset sanavalinnat tai hymiöt tai vastaavat. Ei nyt sillä tavalla, niin että törnää pahoja ihmisiä vaan silleen päässäni. Hauskaa, no kyllä tiedät, että mä tuomitsen kaiken myös itseni. Mut sitten jossain vaiheessa mulla tuli semmonen, niin että mä en jaksa enää ärsytyä sellaisesta aivan turhasta, mikä johti siihen, että mä poistin hyvin monet semmoset ihmiset, just jotkut puolitutut, joilla oli tosi ärsyttäviä mielipiteitä, niin oli tavallaan ihan, oli ihan niinku okei, mifunoitua sellaisessa vitutuksessa, kun taas toi postasi jotain tyhmää, kattokaa miten tyhmä se olisi, pystyi jauhaa kaverin kanssa paskaa siitä ihmisestä, koska se oli niin ärsyttävä. Mut jossain vaiheessa mulla tuli semmonen niinku switchi, että musta tuntui, että mä olin liian vanha tähän. Ja sit mä poistin kaikki tällaiset ärsyttävät ihmiset, tai sit muteetin ne. Siis oikeesti Facebookissa voi olla seuraamatta ihmisiä, Twitterissä voi muteettaa, mä toivon, että tulisi Instagraminkin, koska mä mielelläni muteettaisin. Snapchatissa ei ole pakko avaa yhtään kenenkään snappeja. Nykyään, jos mä haluan oikein eritoten vittuuntua, niin mä saatan mennä niiden ihmisten profiileja katsoa, että mitäköhän ärsyttävää nää nyt on niinku seurannut. Ja sitten kaikki semmonen ylitsepursuava ärsytys niiden tyhmistä, vääristä, mutta mitättömistä teosta tulee sillain kerralla, että mä tavallaan ärsynnyn, mutta se ei tuu sillain pitkäjaksoisesti pitkin viikkoja, vaan se tulee sellaan kerralla, niin sit siinä on vähän niinku loivempi efekti. Ja mun elämä on ihanaa. Ja sit just se, että ihmiset lukee vaikka Iltalehdestä jonkun uutisen, ja sit ne aina scrollaa sille kommenttikenttään, ja siellä on aina ne samat vanhat keski-ikäiset patut, jotka ei koskaan postu niiden kotoa, ne valittaa jostain. Ihan turhassa ne ei tiedä mistään mitään. Ja siis en mä edes jaksa mennä sinne asti. Se on jotenkin, kun se on aina sitä samaa, se ei ole mitään uutta. Joten miksi mä menisin joka kerta ärsyntymään Iltalehden kommenttiin? Kaikki tietää mitä siellä on. Siellä on paskaa. Ja se on vähän sama kuin sä kävisit vessassa paskalla ja sit sä käännyt kattoo mitä sä teit ja sä järkyttyisit joka kerta. Sillä kai sä nyt jossain vaiheessa niin tajut, että se on aika sillai sykleissä menevä toiminto tää sun ulostaminen. Että siellä on aika lailla samanlaista settiä luvassa joka kerta. Joten mun päivän vinkki on, että hankikaa semmonen zen-tila ja muteettakaa ärsyttävät ihmiset. Jos teillä on semmoisia seuraamisvelvoitteita tiettyjä vaikka tuttuja kohtaan, niin muteettakaa. Jos ei, niin poistakaa ne. Tai sitten jossain tapauksessa molempia. Mä oon joskus
siinä Twitterissä mä oon lopettanut seuraamisen, mutta mä oon myös mutettanut ihan vaan, ettei tulisi edes retweetin muodossa tai missään vastaavissa näitä ihmisiä mun niinku silmille. Ja se on ihanaa. Mä olen vakaampi ihminen mielenterveydellisesti. Ja siis oikeassa elämässä sulla ei ole etuoikeutta ns. Olla näkemättä tiettyjä ihmisryhmiä tai ihmisiä tai vastaavia. Mut sosiaalisessa mediassa on, joten käyttäkää se hyödyksenne. Kyllä mä oikeassakin elämässä blokkaisin jotkut Soldiers of Odinit tuolta näköpiiristäni, niin jos mä vaan voisin. Mut en mä voi. Mut mä voin tehdä sen netissä. Joten somepalvelu X ja somepalvelu Y, ne ei oo vaan tällaista tiettyä, vaan ne on sitä, mitä sä teet siitä. Mutta ei mulla muuta. Mulla tuli tällaiset asiat mieleen. Kertokaa kommentissa vaikka, millä sivustolla on teidän mielestä ne ärsyttävimmät käyttäjät. Mua kolme koiraa eivät pelkää mitään. Siksi ne ovat niin pelkäämättömiä.